Kalahaidepannat ne. Nyt on 18. päivä 9. vuonna 2012. Täällä on muutama päivä oltu täällä Inarin saloilla Jorkassa ja nyt niin sanotussa Jussin metässä Puolukassa Komulasen Arin kanssa. Ja puolukka on tullut kivasti. Sitten puhdistusmenetelmä on ollut meillä nyt tänä vuonna. Se on ollut auton katolla. Ehkä myös se ei ole ollut auton katolla jonkun verran imurilla, mutta salainen ase on tämä lehtipuhalin Husqvarna. Nyt on kerätty yhteensä 440, nyt tuo varmasti 450 litraa.